Muutama sana Savitskierin uudesta Gravity Twitch -vaapusta, joka on suunniteltu ahvenen sekä jalokalojen pyyntiin. Tästä löytyy 2 eri kokoa, 6 todella hienoa väriä ja tämä on todella pitkäheittoinen vaappu sen ansiosta, että täällä on sisällä paino, joka lukittuu tuonne perään heiton aikana. Sen lisäksi tässä on räminä helmet sisällä ja tälle kun antaa pikkasen kyytiä, niin ne kyllä pitää ääntä vedellä. Tällaista vaappua voi uittaa tosi monella eri tavalla. Mä tykkään itse uittaa tätä tälleen vähän nopeammin ja pysäytellä ja tehdä pieniä nykäyksiä välillä. Silloin se sieltä puikkelehtii vähän kuin pakeneva saaliskala.